Iltaa. Niin. Mitä tänään tapahtui? Joo, mä kävin siellä maaleikkaajalla. Sä olit mukana, muistaaksä mitä se sanoi? Se puhuu sitä Pilkusta. pillusta. Ei kun pilkku. Ai prikki. Senkin nyt panna tänne pilloa. Ei sanonut mitään yskästä, mutta siellä oli pikku prikki siellä niin. Siellä maassa. Niin, ja sitten me kohta ei ehditä kertoa noista saiteista, eis kun... Niin, Tinderistä. Niin. Mitäs tykkäätte tollasista dating-saiteista? No, ei ne halua mitään muuta kuin nussi. Niin, en mä haluu nussia, mä haluu rakkautta.